idea? Idea on se, että se on se hahmo ja se on kauniita. Mä oon tehnyt sydämestä. Ihanaa, kiitos Marja. Roseran kulkueena aiheena on elämän värit, arjen harmaudesta värien loisteeseen. Sellan puvun rooli on ilo ja hän tanssii katudestakina. Puku kuvastaa hetkeä, jolloin harmaus väistyy ja elämä täyttyy jälleen valosta, energiasta ja leikillisyydestä. Tai jopa ehkä oivallus tämän puvun teon aikana? On ollut aika sillain vuoristoratainen matka, kuten ehkä aina sammakoulun tekeminen, mutta mun rakkaat läheiset ja ihanat ystävät ja sammakoulu on sitten tässä matkassa tukeneet. En olisi ilman heitä varmaan tässä seisomassa tämän puvun kanssa. Ja ehkä isoimpia haasteita oli tää karusellisampo. Annukka taas on puolestaan sambakoulu Samba El Gambosta ja tänä vuonna muitakin gambolaisia nähdään Tropicalin kulkuessa, jonka aihe on Comunidade. Yhteisössä on voimaa. Annukan puvun rooli on pohjalainen kökkähenki ja hän tanssii katudestakina. Puku juhlistaa pohjalaista suuret ponnistukset syntyvät yhdessä. Annukka, anna mennä. Samba tropical, yhteen puhaltaa, yhteisen voima leikkiin leimahtaa. Saa samban vahvan rytmin voiman kauas virtaamaan, Riosta meille Pohjolaan. Samba tropical!
kiven läpi painutaan, alat tanssi sekä soi.